Terve. Pasisetä opettaa sulle vähän pari sellaista sanaa, millä varmasti pärjää kuule elämässä pitkälle. Yksi on oikeesti, että kaljaa, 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 kaljaa. Vai mitä? Nyy. Kaljaa, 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 kaljaa. Saanko mä tulla hokemaan tota sulle vaikka niinku silleen seuraavan puoli vuotta, niin opetellaan hyviä sanoja. Kaljaa. Toinen on muuten hyvä sana. Tolevanen, Hannu. Port on muuten ihan paska. On. On. Kaljaa, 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 kaljaa. Ja sitten nyt lähdetään herrellään magarylliä tekemään. Häh? En mä noin pelottavan näköinen oo. En oo. Kaljaa, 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 kaljaa.